Tervetuloa Heikin ja Pasi Peliliiteriin. Tervetuloa. Mitäs meillä tänään on? No tänään jutellaan mediaseurannasta. Jutellaan siitä, että kuinka pysyä kärryillä pelien suhteen ja pelimaailmassa ja peleistä. Yes. No, miten me pysytään kärryillä? Mitkä on niitä semmosia kenties helpoimpia ja perinteisempiä niin kuin tapoja? No ihan perinteisin tapa varmaan lukea pelit lehteä. Kyllä. Ja niitäkin Suomessa on muutamia. Niin, niitä on itse asiassa useampi kuin yksi. Mm. Ja tota, Suomessa on peli, tommosella niinku pelilehtien tekemisellä aika pitkät perinteet. Joo. Että niinku Suomessa tommonen paperinen pelimedia pärjää paremmin kuin monessa muussa maassa. Joo. Mut sitten lisäksi toki pääasiallinen tietolähdehän nyt varmaan on Internet. Ja Google. Joo. Google on kaveri. Google on kaveri kyllä tässä asiassa. Kun pelit on niin jotenkin laaja ja niin iso juttu. Mm-hmm. Ja siellä ikinä ei, mun mielestä yksi tärkeä asia on hyväksyä suoraan se, että sä et ikinä tule olemaan kaikista asioista perillä. Se on ihan totta. Ja sä et ikinä tule kaikkia maailman pelejä ehtii pelaa. Ei kukaan ei. Ja siihen googlaamiseen liittyy muutama tärkeä juttu, että jos haluaa nähdä sitä pelikuvaa, mm-hmm. miltä sen pelin pelaaminen näyttää, niin voi googlettaa pelin nimi ja gameplay. Kyllä, ja jos tai haluaa, video. Tai niin, ja jos haluaa nähdä sen pelin trailerin, peleistä tehdään aika paljon samankaltaisia trailereita kuin elokuvista, niin sitten trailer. Ja jos haluaa nähdä arvosteluja, niin sitten se review on yleensä aika hyvä hakusana. Ja näitä hakusanoja. Ja sitten tietenkin, jos haluaa suomeksi vastaavaa sisältöä, niin sitten käyttää suomalaisia hakusanoja. Joo, nykyään on lisäksi vielä kaiken näköisiä Before You Buy on videoita peleistä, mitkä on taas, missä ehkä joku peliä pelannut kertoo, että ennen kuin ostat tämän, niin sinulla olisi hyvä tietää nämä asiat. Niin. Ne saattaa olla myös semmoisia vähän pilkesilmäkulmasta. Niin voi. Sitten voi olla niitä unboxingeja, mitä varsinkin noista keräilyeditioneista tehdään. Elikkä sinä avataan se pelipaketti. Avataan pelipaketti ja katsotaan, mitä siellä on. Ja ne on ihan älyttömän suosittuja. Niin on. Ja siis itse asiassa olen katsonut itsekin. No mulla ei nyt niin kauheasti niitä keräilijäeditioita niistä peleistä ole, mutta varsinkin nyt kun fyysisten pelien julkaisu vähenee, että niistä tulee nimenomaan sellaisia keräilijätuotteita, niin kyllä jotkut pelifirmat ne panostaa tosi komeasti. Siellä on kaiken näköistä lippua ja patsasta ja karttaa ja voi olla jotakin pelikortteja ja kaiken näköistä. Kyllä, tavaraa. Siis ihan maa ja taivaan väliltä. Joo. Voi olla sitä tavaraa. Siihen peliin nimenomaan liittyy. Joo. Jos niin kuin ei tiedä mitä peliä etsii, vaan haluaa yleisesti pysyä kärryillä, niin silloinhan esimerkiksi tuommoiset niin kuin uutiskoontisivustot. Joo, semmoista on käteviä. Että on tosi hyviä. Joo, kyllä. Ja sitten jos on vaikka vähän syvemmällä siinä jo siinä peliharrastuksessa, tai vaikka vaan tietyssä pelissä on joku tietty peli, jota päivitetään ja jonka jutuista haluaa pysyä kärryillä ja haluaa pysyä siinä tietynlaisessa yhteisössä, mikä sen pelin ympärille on kehittynyt, haluaa pysyä siinä. Niin sitten on tämmöisiä erilaisia niin kuin keskustelusivuja, hyvin monet pelit tarjoaa jo itse niin kuin omat foorumit, niin. Missä voi netissä käydä keskustelua ja voi jakaa erilaista sisältöä niin kuin siihen peliin liittyen, niin kuin vaikka fanitaidetta tai niin. Tai jotain tämmöisiä niin kuin itse tehtyjä hahmoja tai mitä tahansa. Ja niitä läpipeluohjeita ja kaikennäköistä. Niin, tai mielipiteitä jostain hahmoista ja tämmöisistä. Että et semmoinenkin on, että semmoinen tavallaan niin kuin osallistuva niin kuin seuraaminen on myös mahdollista. Ja se on itse asiassa tosi suosittua just niin kuin pelaamisen osalta. Varsinkin sellaisissa peleissä, missä on paljon niin kuin tulkinnallisuutta. Kyllä. Ja toki myös noissa kilpailullisemmissa peleissä, missä voi olla, että on vähän samalla kuin muidenkin urheilajien suhteen, että siellä väitellään, että kuka pelaaja on kovin ja mikä hahmo on kovin. Käydään säännöistä. Mitkä varusteet on kovimmat. Ja minkä pituinen erä on sopiva. Niin nyt kun tuli viimeisin päivitys, niin kuinka peli muuttui ja kaikkea tollaista. Ja kilpailulliset pelit on myös semmoista, niitä muutetaan tarkoituksella aina sellainen vähän, että jos siinä havaitaan vaikka, että joku tietty juttu on ylivoimainen muihin verrattuna, niitä tahallaan vaihdetaan niitä niin kuin, voimabalansseja sen pelin sisällä. Joo, ja näistä asioista löytyy sit myös toki niin kuin tämän pelin pelaajien ja tämän pelin kehittäjien niin kuin sometileiltä aika paljon tietoa. Kyllä. Että jos seuraa Instassa tai Twitterissä tai
Facebookissa näitä pelijulkaisu... Tai YouTubessa. Tai YouTubessa. Mm. Pelijulkaisutta tahoa tai sitten niitä niin kuin starapelaajia. Mm, ja aika hyvin yleensä saa aina niin kuin jonkunlaisen päivityksen siitä, mitä sille pelille juuri nyt kuuluu. Pelikehittäjiä, peliteollisuutta. Peliteollisuuden niin kuin seuranta on moni erilaisia sivustoja ja tämmöisiä, just tämmöisiä kokoavia, niin kuin sitä teollisuutta kokoavia sivuja. Samoin Suomessa. Suomessa on Neo Games, joka toimii tämmöisenä niin kuin peliteollisuuden kattojärjestönä. Ja Neo Gamesilla on omat sivut. Heillä on omia raportteja suomalaisesta peliteollisuudesta. Myös pelitutkimus julkaisee tuollaisia, niin kuin, joka toinen vuosi tulee pelaajabarometri, semmoinen raportti, missä niin kuin, luodataan ja tutkitaan, millainen on suomalainen pelaaja. Mm, se keskittyy nimenomaan pelaajiin. Joo. Joo. Ja suuret julkistukset tulee yleensä niin kuin digitaalisten pelien osalta. Ne liittyy tällaisiin isoihin tapahtumiin, jotka tulee tapahtuman aikana. Joo. Ja suurin näistä tapahtumista on E3, kyllä, joka tulee siis Electronic Entertainment Expo. Se on siksi niin kuin 3 E:tä, eli E3. Ja sen uutisia seuraamalla pysytään ehkä sillä lailla vuosi etukäteen kärryillä, mitä seuraava tiedetään, mitä niin kuin vuoden aikana tulee tapahtua, tulee julkaisemaan. Jos vaikka kerrotaan niitä pelien julkaisupäiviä, niin voidaan ennakoida, että tämä peli tulee olemaan jouluna hitti, niin, koska se julkaistaan vähän ennen joulua ja näin edespäin. Kyllä. Sitten kyllä on kaikki palkinnot, Video Game Awards, Finnish Game Awards, kyllä, kaikki tällaiset BAFTAt, kyllä, ja muut. Ja sitten Gamescom Euroopan E3 tavallaan. Joo, Saksassa. Se on Saksassa, Kölnissä. Se on aina sitten loppukesästä. Ja se on sitten tämmöinen niinku massatapahtuma. Joo. Et E3 on nykyään enemmän niinku tolle pelintekijöille ja lehdistölle. Ja, joo. Et siellä ei mun käsittääkseni enää sitä niinku tämmöisiä julkisia lippuja on niin paljon. Ei, tai se julkinen tapahtuma on kai käsittääkseni nyt vähän pieni. Joo. Et se, mutta sitten taas se Kölnin Gamescom, jos pääsit käymään, niin suosittelen lämpimästi. Joo. Se on todella massiivista ja isot pelimässä. Mutta varatkaa hyvät hermot, koska siellä on muutama 100 000 kävijää joka vuosi. Kyllä. Okei, laitetaanko tärppejä noista pelimedioista? Mitä sä seuraat itse? No, mä seuraan niinku aika paljon noita pelifirmojen niinku omia tota juttuja. Mutta sitten jos mä haluan semmoista niinku yleiskatsausta katsoa, niin mä käytän amparik.comia tosi paljon. Joo. Mä käytän, siellä on ihan hyvä konti. Sekä suomalaisista että muutamasta niin kuin pohjoismaisista niin kuin pelimediasta ja siitä vähän, että mitä tapahtuu. Joo, Amppareissa on kyllä, niillä on ihan oma kontisivu peliuutisille. Joo. Yleltä ja Ilta-Sanomista löytyy myös elektronisen urheilun alisivu. Kyllä. Eli jos haluaa vaan e-sports-uutisia, niin niitä löytyy myös sieltä. Ja sosiaalisessa mediassa on sitten paljon, voi käyttää hashtageilla, etsiä tietyillä hashtageilla. Mm. Tai sitten ihan tota noin, suoraan niin kuin e-urheilusivuja esimerkiksi on. Niin on. Ja pelaajien itse tekemiä sivuja, myös tämmöisiä, niin kuin, että missä käydään paljon sitä keskustelua. Sitten arvosteluja löytyy, jos etsii suomalaisia pelin arvosteluja, niitä löytyy suomalaisten pelilehtien sivuilta. Niitä löytyy Game Reactorista, niitä löytyy sieltä Muropaketista, niitä löytyy Pelitfiistä. Ja ne yleensä, kun sä etsit pelin nimi ja arvostelu, niin se tarttuu johonkin näistä. Ja YouTubessa on itse asiassa aika paljon myös niin kuin suomalaista sisältöä, että suomalaisia tubettajia on paljon, jotka tota, niin on keskittynyt tai tekee myös paljon pelivideoita. Eli YouTubesta kannattaa etsiä ihan suomen kielessä. Ja sitten ulkomainen lähde, niin mä sanoisin, että Reddit on tuommoisena niin keskustelukautta-konsivuna tosi hyvä. Että sieltä löytyy sekä niin pelikohtaisesti, että sitten siellä on semmoinen aliredditti kuin Video Games, jossa on sitten niin yleensä peliuutisia. Joo, kyllä. Mutta mä jäin taas tyhjinkäs. Ei se haittaa. Okei. Ei mitään. Seuraava video. Joo, muistakaa seurata pelimedioita. Mä oon niin